Mine. No niin, kuka sinne menee nyt mätki? Oho, meni vähän liian kauas. Your desire to destroy still unsatisfied beast. Burning Ascalon not enough for you? As long as you stalk us, we'll fight you tooth and claw. By Melandru's will, I will rend you from this world, Char. I wish you clear. En on kauas kun ei ole ampumaan tänne. Bang! Ei tuota messäille. Miten pitää lähteä tähän tästä paikasta pois? Tästä kiveä. Se on taas täällä. Tää. Jee, pelkkää valkoista.